Nyt saat kuulla kertomuksen pienestä merenneidosta, joka asusti isänsä merten kuninkaan Tritonin satumaisessa linnassa valtameren syvyyksissä. Voit itse seurata sitä kirjastasi. Sinun on aika kääntää lehteä, kun kuulet tämän äänen. Ja sitten aloitamme. Olipa kerran pieni merenneito nimeltään Ariel. Hänellä oli tapana tehdä vallattomia tutkimusmatkoja hylkyihin ja uponneisiin laivoihin. Hän viittoili pullukalle leikkitoverilleen. Tule nyt, pärsky! Olen varma, että tässä vanhassa laivassa on paljon ihmisten aarteita. Minä menen sinne. No pelottaa! Älä pyristele! Seuraa minua! Huituan sisään laivan hyttiin, Ariel löysi ruostuneen ruokailuvälineen. Oi, katsohan! Oletko koskaan nähnyt mitään näin hienoa? Ariel nousi merenpintaan ja kohtasi ystävänsä Lokin. Jonas, tiedätkö, mikä tämä on? Hän näytti haarukkaa. Laajaan ihmistuntemukseni nojautuen sanoisin, se on mitä ilmeisemmin tingeliharava. Ihmiset käyttävät noita hiustensa suoristamiseen. Kiitos, Jonas. Se on mitä sopivin kokoelmiini. Ariel sukelsi merenalaiseen luolaan, missä hän säilytti ihmismaailman aarteitaan. Hänen kokoelmansa oli salaisessa paikassa, koska hänen isänsä Triton, merten kuningas, kielsi merten kansaa olemasta missään tekemisissä ihmisten kanssa. Eräänä yönä Ariel näki outojen valojen tuikkivan meren yllä ja lähti uteliaisuuttaan uimaan syvyyksistä niitä kohti. Meren pinnalla hän katseli henkeään pidätellen ilotuituksen räiskettä suuren purjelaivan yllä. Joonas liiti alas välkkyvien värien läpi. Aika juhlat vai mitä? Laivalla vietetään prinssi Eerikin syntymäpäiviä. Ariel unohti isänsä määräykset ja tirkisteli kannella olevaa nuorta miestä. En ole koskaan nähnyt ihmistä näin läheltä. Hän on hyvin komea. Laivan kannella Eerikin neuvonantaja, Kristian herra, viittoili miehistöä hiljenemään. Minulla on nyt kunnia paljastaa meidän kunnioitetulle prinssillemme hyvin kallis, hyvin suuri syntymäpäivälahja. Marmorinen näköispatsas. Tietenkin minä toivoin, että se olisi ollut häälahja. Prinssi loi katseensa kimmeltävälle merelle. Älä taas aloita. Se oikea tyttö on kyllä tuolla, jossain. Syvällä meren uumenissa häijy mertennoita Ursula käytti taikavoimiaan vakoillakseen Arielia. Voi voi, Tritonin tytär rakastui ihmiseen, vieläpä prinssiin. Hänen isukkinsa ihastuu tästä. Se on aivan oikein sille vanhalle kurjalle tyrannille. Kehtaakin karkottaa minut palatsistaan vaatimattoman kunnianhimoni takia. Tämä itsepäinen lemmenkipeä tyttö saattaa olla se avain, jolla kostan Tritonille. Tytöstä minä saan täydellisen syötin, kun lähden saalistamaan hänen isänsä. Meren pinnalla äkillinen myrsky piiskasi purjelaivaa. Prinssi otti komennon. Kaikki kannelle! Reivatkaa purjeet! Varoittamatta valtava salama löi alukseen. Kristian luisui kannen poikki. Varo, Erik! Masto kaatuu! Ariel katsoi kauhuissaan. Erik paiskautui veteen. Minun on pelastettava hänet. Myrskyn velloessa ympärillä Ariel etsi epätoivoisesti Erikkiä. Missä hän on? En löydä häntä pian, niin... Tuolla hän on! Ariel sukelsi aaltojen alle ja löysi tajuttoman Eerikin. Hän vajoaa nopeasti. Minun on saatava hänet vedestä ennen kuin hän hukkuu. Hän sai otteen Eerikistä ja kaikki voimansa ponnistaen Ariel onnistui kiskomaan hänet pinnalle. Myrskyn laantuessa Ariel veti tajuttoman prinssin rannalle. Hän hengittää yhä. Hän on varmasti hengissä. Jamaikkalainen rapu vilisti rantahietikolla.
Se oli Sebastian, merten kuninkaan kapellimestari. Ariel, läpi tervit tuosta ihmisestä. Sinun isäsi kieltää moisi, muistathan. Mutta Sebastian, miksi en saa jäädä hänen luokseen? Miksi en saisi kuulua hänen maailmaansa? Ja neito lauloi kauniin laulun, josta kuulsi kaipuu elää ikuisesti Erikin rinnalla. Hetkeä myöhemmin Ariel oli jälleen vedessä. Ja Christian oli polvistunut Erikin viereen. Sinä se todella saat minun verenpaineeni temppuilemaan. Christian, tyttö pelasti minun henkeni. Hän lauloi mitä kauneimmalla äänellä. Luulenpa, että olet siemaisut hieman liikaa merivettä. No niin, Erik. Anna kun autan sinut jaloillesi. Kotona korallipalatsissa Triton huomasi Arielin uivan kuin unessa. Käskettyään Sebastianin luokseen, merten kuningas hymyili. Sinä olet salaillut minulta jotain. Huomaan, että Ariel on rakastunut. Minä yritin estää häntä. Minä käskin häntä pysymään erossa ihmisistä. Ihmisistä? Onko Ariel rakastunut ihmiseen? Triton löysi Arielin salaisesta luolasta. Tytär tuijotti Erikin patsasta, jonka Pärskö oli pelastanut myrskyn laannuttua. Kuinka monta kertaa olenkaan käskenyt sinua pysymään erossa noista kalaa syövistä barbaareista? Ihmiset ovat vaarallisia! Mutta isä, minä rakastan Erikkiä! Ymmärrän nyt, Ariel. Minä aion saada tämän sinun päähäsi, vaikka se olisi viimeinen tekoni! Merten kuningas kohotti atraintaan ja tuhosi kaikki aarteet. Ariel jäi itkemään, kun isä poistui myrskyten paikalta. Arielin itkiessä kaksi ankeriasta, Kiero ja Liero, luikerteli hänen luokseen. Älä pelästy. Meidän johtajamme pystyy auttamaan sinua. Ariel seurasi niitä Ursulan luolaan. Voi pikku kulla murru, en ole nähnyt sinua sen jälkeen, kun isäsi karkotti minut hovistaan. Katumukseni osoituksena minä suon sinulle 3 päiväksi ihmisen jalat ja mahdollisuuden voittaa prinssin suosio. Ennen 3. päivän auringonlaskua sinun on saatava hänet suutelemaan itseäsi. Jos onnistut, hän on sinun ainiaan, mutta jos epäonnistut, olet minun. Ariel veti syvään henkeä ja nyökkäsi. Merten noita hymyili pirullisesti. Ai niin, minä melkein unohdin. Me emme ole sopineet maksusta. En pyydä paljon. Minä haluan vain äänesi. Sebastian, joka oli seurannut Arielia, kipitti esiin piilostaan. Älä kuuntele häntä! Ariel, hän on paholainen! Mutta Ursula oli jo taikavoimillaan siepanut Arielin kauniin äänen simpukan kuoreen ja muuttanut pienen merenneidon ihmiseksi. Sebastian ja Pärskö opettivat taitamatonta Arielia uimaan uusilla jaloilla rantahietikolle. Siellä hän kohtasi prinssi Erikin ulkoiluttamassa koiraansa. Maahan, Max! Maahan! Olen hyvin pahoillani, neiti. Erik katsoi tarkkaavaisesti koiran pelästyttämää ja onnettoman näköistä tyttöä. Hei, hetkinen. Taidan tuntea sinut. Olemmeko tavanneet aiemmin? Ariel aukaisi suunsa vastatakseen, mutta turhaan. Hän oli unohtanut olevansa mykkä. Prinssi loi katseensa maahan. Et osaa puhua. Etkä laulaa. Luulenpa, että emme ole tavanneet. Erik otti hellästi Arielia kädestä. No ainakin voin yrittää hyvittää sinulle koirani huonot käytöstavat. Tule niin vien sinut palatsiin siistiytymään. Kuninkaallisessa palatsissa sisäkkö johdatti Arielin yläkertaan. Christian näki prinssin tuijottavan synkkänä ulos ikkunasta. Erik, ole järkevä. Nuoret neidot eivät uiskentele ympäriinsä ihmisiä pelastamassa ja häviä sitten ilmaan. Mutta minä uskon, että se on totta. Kupa vain löytäisin hänet. Seuraavana iltana Erik vei Arielin soutelemaan lahdelle. Sebastian ui heidän alapuolellaan. Melkein 2 päivää on jo kulunut, eikä tuo poika ole suipistellut suutaan senttiäkään. Mahtaakohan nyt onnistua yrityksessään? Tämä ehkä auttaisi luomaan romanttista tunnelmaa.
hän ryhtyi johtamaan merten eläinten kuoroa. No niin, ja pusu tytölle. Musiikki auttaa. Erik lähestyy arjeliaisuudella sen häntää. Heidän huulensa jo melkein koskettivat toisiaan, kun vene kaatui ja sekä Erik että Ariel putosivat veteen. Syvällä meren luolassa Ursula näki tapahtuman. Tuo oli aivan liian lähellä. Ei Ariel näin helpolla pääse. Hän alkoi sekoittaa taikajuomaa. Pian Tritonin tytär on minun. Silloin saan merten kuninkaan vääntelehtimään ja kiemurtelemaan kuin koukussa oleva mato. Seuraavana aamuna Joonas lensi Arielin huoneeseen onnitellakseen häntä. Prinssi oli ilmoittanut menevänsä naimisiin. Kuultuaan uutisesta Ariel kiiruhti alakertaan ilosta suunniltaan. Hän piiloutui nähdessään Erikin esittelevän Kristianille salaperäisen tummatukkaisen neidon. Prinssi vaikutti lumoutuneelta. Vanessa pelasti henkeni. Menemme naimisiin laivan kannella auringon laskiessa. Ariel vetäytyi pois hämmentyneenä. Hänhän oli pelastanut Erikin hengen. Kyyneleitään pidätellen hän juoksi ulos palatsista. Sebastian löysi Arielin istumassa laiturilla katsomassa häälaivan lähtöä. Äkkiä Joonas teki pakkolaskun heidän vierelleen. Kun lensi laivan yli, näin Vanessan kuvan peilissä. Hän on merten noita valepuvussa. Ja hänellä on Arielin äänen sisältämä simpukankuori kaulassaan. Meidän on estettävä häät. Sebastian molskahti veteen. Pärsky! Sinun on autettava Arielia uimaan tuolle laivalle! Erik ja Vanessa olivat juuri astumaisillaan avioon, kun läpimärkä Ariel kapusi laivaan vain hetkeä ennen auringon laskua. Ennen kuin Vanessa ennätti sanoa tahdon, Joonas ja suuri joukko hänen lintuystäviään hyökkäsi noidan kimppuun. Kahinan aikana neidon simpukakoru murskautui kannelle ja silloin Arielin ääni vapautui. Vanessan ääni muuttui merten noidan ääneksi. Erik, pysy kaukana hänestä! Ariel hymyili prinssille. Voi Erik, minä yritin kertoa sinulle. Mutta Ursula riemuitsi. Ariel, olet myöhässä. Aurinko on laskenut. Ariel tunsi muuttuvansa jälleen merenneidoksi. Heidän sukeltaessaan takaisin mereen, noita taikoi hänet avuttomaksi merikasviksi. Olet minun kultaseni, älä huoli, olet vain syöttinä isällesi, täällähän isäsi jo onkin. Minä teen mitä vain haluat, Ursula, kun hänet vahingoita tytärtäni. Välittömästi Triton muuttui pienen pieniksi kasviksi ja Ariel jälleen merenneidoksi. Ariel seisoi lohduttomana Ursulan edessä, josta oli tullut merten kuningatar. Äkkiä prinssi Erik ilmestyi näkyviin. Hän heitti harppuudan kohti merten noitaa ja osui käsivarteen. Ursula sieppasi kuninkaan atraimen käteensä. Senkin toppeli! Merten noita tähtäsi aseilla Erikiä. Ariel töytäisi noitaa, jolloin atrain lipesi Ursulan kädestä. Erik, meidän on paettava täältä! Erikin ja Arielin päästessä pinnalle valtavat lonkerot työntyivät ylös merestä. Erik, meidät on piiritetty! Varo! Ariel haukkoi henkeään, kun suunnaton hirviö ilmestyi näkyviin. Se oli merten noita. Hyödyntäen uusia voimia, noita määräsi meren valtaisaan pyörteeseen. Vanhoja uponneita laivoja nousi pintaan. Prinssi ponnisteli itsensä erään laivan kannelle. Ursula kohosi uhkaavana Arielin ylle, kun Erik ohjasi kuolettavan terävän laivan kokan merten noidan läpi. Valtavalla voimalla kieppuen Erik ajautui kohti rannikkoa. Kun tajuton prinssi makasi rantahietikolla, Ariel valvoi Erikin vierellä ja katsoi häntä hievahtamatta. Triton ja Sebastian seurasivat kauempaa. Tyttö todella rakastaa häntä, eikö vain Sebastian? Merten kuningas heilautti atraintaan ja Ariel muuttui jälleen ihmiseksi. Seuraavana päivänä Ariel ja prinssi Erik vihittiin häälaivan kannella. Kun he suutelivat, ihmiset ja merten asukkaat puhkesivat riemuhuutoihin. Avioliitto yhdistynyt kaksi ihmistä, joiden rakkaus oli yhtä syvä kuin meri ja yhtä puhdas kuin nuoren tytön ääni.
tiedätkö siis noista ihmisistä, mitäs niistä? Elämä aalloissa on parempaa kuin tuolla ylhäällä. Vai ylhäällä aina siellä on ruohokin vihreämpää. Siis sinne sä tahdot mennä, vaan totuutta etkö näe. Oi katsopas maailmaa täällä, nyt pohjalla merentään. Niin hurmaavaa kaikki täällä, et tohdo kai enempää. Aalloissa siis, parempi täällä, myös sadesäällä, musta nyt viis. Ylhäällä tehdään töitäkin, laitetaan vaikka öitäkin, leikimme täällä hyvällä päällä aloissa siis. On kaloilla täällä hauskaa, ne vedessä peuhaa noin. Kas maalla ei niillä hauskaa, sen kuvitella mä voin. Kas kalat ne maljakossa, jo ihan on hädissään. Ne ihmiset ahdingossa, syönnös ovat välissä. Oi voi, aaltoihin siis, aaltoihin siis. Kukaan ei paista, maista ei saakaan meitä nyt kiin. Ne meidät paistaa tahtovaan, kovuppa piiloon katoaa. Huolet ei paina, hauskaa on aina aalloissa siis. Aalloissa siis, hauskaa on täällä ja joka säällä ja musta niis. Sämmi ja kaunis rauskukin, yhtyvät leikin kumpikin. Hauskaa on meillä ja myöskin teillä aalloissa siis. Ja yks soittaa noin ja tuo taas näin ja nuotitkin on kai taas väärinpäin. Ja kaikki ne soittaa taas tavallaan, tuo pullukka jammaa vaan. Ja rausku se soittaa kielelläkin ja laulaakin saa, no tuo tietenkin. Ja kalat on kaikki villinä niin ja puhaltaakin saa. Aalloissa siis, sardiinit alkaa tanssia salsaa, nautin jo niin. Mitä ne sain, osantaa vain, mä bändini näin jo kaloista sain. Sippukat jammaa, ei muista mammaa, aalloissa siis. Etanat täällä, antero päällä, aalloissa siis. Kaikki ne soittaa, varhaansa koittaa, jokainen näkyy, selvä kun pyläkki, riemuitse täällä, lillillä päällä, aloissa siis. Jos käännät kasetin, saat kuulla koko sadun uudestaan, eikä sinun tarvitse kelata nauhaa takaisin.